Rrrr, mä täällä tämän 14 osa Bounty kohta sarjassa ja vastaan tulee Emil Konnolla 2 tässä seuraavassa Bounty-ottelussa, johon lähdetään bounteilemaan Emil Konnolla 2 vastaan, sanoinko sen jo? Jälleen vastassa on yksi semmonen kyseinen, kokenut konkari voisi jopa sanoa, joka oli vastassa jo NHL 15 haastaremosarjassa. Niissä peleissä voitto rapsahti mulle. Mutta, mihin suuntaan on kehityskaari kääntynyt? Kun mä luonnollisesti viime vuoden äijät näen täältä suoraan, no, yleensä ainakin, jos he ovat olleet jokseenkin aktiivisia myös sen haasteottelunsa jälkeen, mikä oli jo 1,5 vuotta sitten. Tilastot ovat kertakaikkisen vakuuttavat CHL-logolla. Nimi on hienoa englantia jälleen. 4 tähden tiimi lupaa heikkoa kakkosmaalivahtia. Yhteensä 13 ykkösdivarin mestaruutta. Ja siihen päälle arvioitu ykkösdivarin voittoprosentti 68, eli palaamme siihen luokkaan, mitä se nyt on ollutkin tässä. Entäs sitten joukkue? Täältä kuulemma tuli Jorma 2001 jotain lainapelaajia. Ja olisiko kenties vielä boosteja päälle? Siellä on nähtävästi raitin laitureihin panostettu sen verran, että heillä on nyt vähän boost sekä Mutsinilla. Mutta muuten, tämähän näyttää tututun tavalliselta. Aloittajat 85-85-85-90. Ja tämä joukkue on vahvasti rakennettu, ainakin mitä nyt tästä päällisin puolin katsoo, tätä Voracekia lukuun ottamatta aika lailla jatkuvuuden periaatteen mukaan. Tämä nelosketjun kuntotasot ovat aivan hälyttävän epätasaiset, 85-88-80, mutta muuten sanoisin, että tämä kyllä kelpaa esimerkkinä oikein semmoisesta kunnon uskollisuudesta ja kaiken kaikkiaan samankätisyydet, oi, Klingberg, tässä on 8 pykälää ero kunnolla. Huhhuh, pitää kyllä ottaa tuo Klingberg kiinni tässä pelissä. Se näyttää kyllä semmoiselta, että sitä voisi vähän ahdistella tuolla pelin aikana. Ja Emil Konnolla kakonen sitten ilmaisi sellaisen mielipiteen asiasta, että kato Mason maaliin kyllä, pakko olla. Että ei käytä mikkiä tässä seuraavassa ottelussa. Kyseessä ei kuitenkaan ole ihan edes toinenkaan kerta, kun tätä herraa vastaan on tullut pelailtua. Hän on nimittäin tässä meidän pienessä suomenkielisessä NR-yhteisössämme ollut erittäin aktiivinen viimeisten 1,5 vuoden aikana ainakin. Ja osallistui jopa tähän kokoelmakatsaussarjaan ihan siinä alkupuolella. Kotiin vai vieraisiin? No. Sinne menin sitten. Pituusero. Vaikka siellä on joku torttu, niin ei mihinkään. Myers sieltä tulee vastaan. Mihin tuo juna on nyt oikein menossa tuossa? Kamala vihreältä näyttää. No niin, sehän piti sitten tietysti olla jotain landee jossain Texasissa. The fuck are those stats? Joo, 0-1-0. Hienoa. Hienoa, Mason. Antti, tulla vaan sieltä. Ekalla minuutilla. Mä katon näin sen, mutta mitä toi Johansen huitoa mailaa niinku semmoseen tyhjään tilaa? Mä en ymmärrä, että mikä pointti sillä on siinä. No, kaipa tämä Johansen sitten tietää paremmin, että mihin se sillä mailalla oli huitomassa. Älkää multa kysykö. Mä näin sen paikan kyllä. Ja alku oli kyllä aika paha, että mitenköhän tästä lähtee nyt oikein parantamaan? No sain mä siitä sentään YV:t kehiin heti tähän alkuun. Tuntuu semmoiselta, että mulla on tosi paljon tilaa, mutta mä en osaa hyödyntää sitä. Ehkä se on vaan tunnetta siitä, että pomppii. Ei ois eka kerta. 5-3. Pitäisikö ottaa aikalisä jo nyt? 5-3 AV:n, kun mä kusen. Se pääsee Duchenille vaan tulessa, no niin. Nyt niitä kuluneita fraaseja. Ei tuo jätkä ole kyllä tuoreena tuolla. Sehän on Klingberg. Joo. Ei tullut maaliin. Se tulee seuraavalla kerralla. Mä vannon sen. Se tulee seuraavalla kerralla sieltä. Sitten mä isken sen maaliin. Brutal. Eikö osu? Tunnen pientä turhautumista tällä hetkellä. Jos ihan totta puhutaan. En mä jaksa vaihtoa peliä. Emri kuvittelee olevansa hauska. Kuule, nyt ei naurata mä. Tätä teet. Sä
nyt ihan vinossa. Mitään sanomaton erää niinku omalta kannalta, että tuntuu, että mä en nyt oikein oo tikissä. Siitä se oikein tulee, että ei käy treeneissä yhtään, vaikka pelaa 3 tämmöstä peliä samana päivänä. Ei se rekordi siinä kauheasti ainakaan parane siinä, jos jättää ne väliin. Jättääkö ton reenit väliin, niin urheilijatkaan pystyy oikein painaan niin paljon, niin hyvin, jos ne jättää aino... Nonni. Oho! Oi oi! Miten se Ekholm pujotteli tuolta? Tommonen puukätinen pakkia se pitäisi olla. Eihän silloin kun jotain 90 jotain kädet siellä kortissa. Kyllä nyt pitäis vähän pistää pökköä pesää. Nonni. No! 36 reaktiotaidot ei nyt tällä hetkellä taida edes tyyliin riittää. Toi oli kuvio. Reenattu varmaankin. No niin, sitten se tulee sieltä maali. Mä tiesin sen näin. Toinen kerta toden sanoo. Kyllä se nyt vaan näin meni, että kerrankin mä luin tän oikein. Mikä ihme oli tuo tuossa? Joo, Virkok. Johto on oikee. Kyllä nyt pomppii taas omalle jo. No ei oo kyllä. Kyllä minä sanoisin, että tässä on nyt pomppinut puolin to... No äänys selitä. Ihan kusessa oot tässä pelissä ja taas pääsit johtoon jollain pompuilla. Mä menin siihen niin. Se meni sisään myös. Mähän onkin tässä toisen erän loppuun vähän niinku poikki pikkuhiljaa. Tuntuu siltä, että maailma ei taaskaan riitä. Sitä on monta kertaa tapahtunut tässä viime aikoina. No. Oi. Pomppii taas. Jo 3 maalin ero. Huhhuh. Mitäs tuo mun äijä teki tuolla maalin kulmalla? Mä oon kyllä sitä mieltä, että jos hyökkäystietoisuudet ei boostaudu, niin ei se kyllä tuolla pitäisi olla. Mutta ei ne kyllä boostaudu, joten ihan sama. Koska teoriat on parhaita. Nyt sen on kyllä pakko tehdä tähän maali kyllä pikkuhiljaa. Ei mene, koska Mason. Mason perhana. Vääränkätinen äijä. Vähän pomppi kyllä pelottavasti tuohon loppuun, mutta jotenkin mä tulin sieltä 1-0 jopa tästä niinku siis ihan toisen erän hurlum hei pelillä. Siis jopa 3 maalin johtoon. Siis kyllä hyökkäysalien aika on taas tasaan, mutta kun nämä mun jätit, joilla on 99 puolustustietoisuudet, niin blokkailee vähän näitä juttuja ihan kiitettävällä mallilla taas vaihteeksi täällä. Joo, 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 ilämäri syöttömaali, mutta se hylätään. Ei oo todellista. Siis... Ei oo todellista. Hylätään maalivahdi häirintänä lämärisyöttömaali. Tätä ei ikinä aikaisemmin tapahtunut. Siis tää oli kyllä brutaaleinta ikinä. Mikään muu ei oo mulle kyllä kamalampaa kuin että lämärisyöttömaali hylätään. Sitä on ihan käsittämätöntä. Nonni, se voittaa tän peli vielä 10 maalilla. Mut meni just äsken moti tähän. Seuraava veto on maali. Ylivoimalle oikein, mutta pitkästä kiekosta hän pääsee syökkäysalueella aloittaa. Oi oi, ja vielä tulee lisää YVL, kun tasan 10 jäljellä. Kyllä se Barkov on tarkka poika noitten kellonaikojen kanssa. Johtoasemassa kävi kyllä nyt näin, mutta nyt näyttää kyllä tulevan turmio. Mutta mitäs tässä heti kun lähtee vähän ennustelemaan, niin jopa sieltä kohtaa on jo kiekko omassa maalissa. Ei nyt vielä, kun mä ponkasen täältä joka paikkaa jatkuvasti. Hei, nyt ei kyllä Tortoni saa päästä läpi. Otetaan toinen. Mähän olinkin vähän turhan vähän mun mielestä tässä pelin varrella täällä boksissa viettänyt aikaa, niin otetaan sitä tähän loppuun ihan huolella, kun sitä aikaa kerta vielä tähän loppuun, niin kuin ihan huvikseen vielä riittääkin, niin siitä noin staali. Puhdas aloitusvoitto, pomppii, ei, nyt kyllä mutsi. Lähit YM mielisenä hakee läpi ja joo sieltä. Olisi kyllä ollut hienoa, jos olisi tullut, mutta näytti vähän, että se olisi sille toiselle jätkälle pitänyt mennä. Ehkä se jopa tähtäs sille.
Oi, juntti lämäri sisään! Juntti lämärillä sisään! Tää on kyllä, tää korvaa se hylätyn lämärisyöttömaalin. Juman kautta 99 puusta tuli Ben Bishopille juntti lämärillä Kevin Hayes nelosketjusta alivoimaa. Ai ai, kyllä tää korvaa vaikka kuin monta. Kuin monta. Juntti lämärillä sisään. Se oli täydellinen. Mä mietin, että jos se vaikka vetäisi siitä, mutta ei se vetänyt ja se syöttikin. Ai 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 ai. Ai ai ai, 10 maalia ilottelun juhlat taas vaihteeksi. Kyllä tästä pelistä jäi jälkipolville muisteltavaa. Siis se junttilämär oli niin ikimuistonen. Tolppaa vielä 3 sekuntia loppuun. Ja näin se päättyi Beastien voittoon. Taklaukset 26. Sillä kuitenkin tähdistössä äijäs joku Kevin Heissi 2+ muna. Pidetään tähän videon loppuun niin sanottu junttilämäri-tutoriaali, kun Kevin Hayes näyttää mallia täällä, että kattokaas pojat, näin se tehdään. Tullaan siihen niin, että tähdätään Jussihen, ei ihan täysin alas, kun Jussihen vähän sen viereen, vaan niin kuin lämätään. Sitä B-pisteet. Kyllä uppoo. Uppos tänään. 99 puusta tulee Bishopille. Näkemiin tältä erää, tämä oli Bounty numero 14. Ja senpä perusteella lähdemme nyt viettämään pientä parin päivän taukoa tai noin. En tiedä milloin tää tulee ulos, mutta se siitä tältä erää. Näkemiin ja moi moi. Ja tämä oli tässä.